Jormalat Vakokko haastattelee 13. huhtikuuta 1998 Martti Montos syntynyt 16. elokuuta 2023 Mäkkälässä. Eihän siinä mitään, minä olen niin alkanut kyselemään niin pitkään kuin ihmiset muistaa. Olitko se suojeluskunnassa? Olin. Virolaisen suojeluskunnan häppilän, taikka se on tavallaan poikaosastoa se silloin. Joo. Mutta sitten olin. Oltiin leirillä Pitkäpaessa muun muassa. Ja se oli ennen asevelvollisuutta? Se oli joskus 36. Joo. Tämä oli se meni vähän toistakin tuo. Ja kun sä oot 23 syntynyt, niin se meni asevelvollisen suoraan sotaan? En, vaan suoraan sotaan, mutta mä menin vapaaehtoisena. Mä joudun sillä lailla siihen hommaan, että Virolahdella oli ruotsalaispataljona linnutus. Töissä. Mä menin sinne linnutustöihin ravioille ja varehtelin vuodella iä. Se joo. Oli melko kohtalokas sitten myöhemmin. Ja heinäkuun alussa lähti juna Haminasta ja pitkä juna eikä tietty, että minne. Just. Se meni Jyrynsalmelle. Oikeastaan mentiin vähän asioiden edelle, mutta jos koitetaan kartalle päästä, niin siellä suojeluskunnassa, niin oliko se joku merisuojeluskunta, kun tuossa Pitkäpaarissa? Oli, mutta tämä oli toi Häppilän suojeluskunta, Klamilan suojeluskunta, niin siellä Pitkäpaarissa oli leiri. Ai jaa. Joo, ja Hurkusta mentiin moottoriveneellä ja ne oli sellaiset kesäleirit Pitkäpaarissa. Tämä ei ollut merisuojeluskunta, vaan tämä oli Häppilän paikallisuojeluskunta. Työ sitten touhuisitte, mitä suojeluskunnassa oli? No me touhuttiin kaikenlaista partiohommaa ja ihan tuollaista niin kuin nyt sellaiset pajankossit osas touhuttiin. Sitten, no meillä oli Arjola, opettaja Arjola Klamilasta, niin hän oli vetäjä. Joo. Ja sitten oli Martti Kallio Rikon tilalta. Ja eihän Pitkäpaarissa mitään linnoitteita. Ei. Se oli, mä sanoisin, että se oli Virolahden yksi kauneimpia saaristokyliä. Hmm. Hurkusta oli lyhyt matka takaisin sinne, ja on lyhyt matka vieläkin. Hmm. Mutta se on vain naapurin puolella. Semmoinen saaristolaiskylä, ja sitten siellä oli paljon luotsia. Joo. Sehän perustui. Ja merikapteenia, ja taisi olla laivuria, ja semmoisia. Oliko se minkälaista? Taisi olla aika vilkasta suojeluskuntatouhu sillä kulmalla. Kyllä se oli. Kyllä siellä oli toimintaa kovasti, kaikenlaista. Poikaosastossa oli muun muassa. Joo. Siellä opeteltiin tekemään, se oli vähän niin kuin partiohommaa, että solmuja ja suunnistamaan ja just kaikenlaista tuollaista. Mutta työtte tai sieltä joutunut sinne talvisotaan kuitenkaan? En. Mutta muistat sen ajan? Muistan erittäin hyvin, kun mä olin toi Harjun maanviljelyskoulun sivutila, eli Riko, se on Länsikylässä. Niin. Ja siinä oli, mun isä oli tallimestari. Joo. Ja mä tein sen hommia ja isä joutui sotaan. Aijaa. Niin meillä oli 16 hevosta ja 40 lehmää Harjun koulutila. Niin mä joudun hoitamaan niitä. Joo. Mä olisin lähtenyt, mutta se Länsikylä evakuoitiin, sinne jäänyt kuin kaksi näistä siihen kylään hoitamaan karjaa ja minä jäin äitin kanssa sitten Rikon sivutilaa hoitamaan. Ja se oli aika kova homma niille heinää ja pommitukset, pommitukset, koneet pörsiin, kun ne meni jatkuvasti tuohon korjaan. Ne yritti helttää sitä korjan siltaa. Sitä mä just menisin kysyäkin, etteikö se ollut just niin? Se oli just sillä linjalla. Ja sotilaita meni sitä rantaa pitkin. Sotilaita meni just sitä Rikon sitä tietä, se oli suojassa tie. Tuosta kun lähdetään Haminasta, lähdetään Leluun ja siitä Häppilästä, se oikaisee sen Klamilan. Se oli semmoinen yleistie. Joo. Ja Rikon tila oli just siinä välillä. Oliko siellä Harjus mitään esikuntaa tai sellaista? Oli. Harjus oli esikunta ja siinä oli muun muassa sen Piir Nelosen punamustarykmentin esikunta. Ja siinä oli aika. Mutta se oli vasta sitten jatkosodassa. Jatkosodassa, niin. Joo. Mutta entä siellä talvisodassa? No talvisodassa siinä, kyllä siinä varmasti oli. Koska siinä oli niin
suuret tilat ja tuota, kyllä siinä varmasti. Mutta ei kuitenkaan mitään sotasairaalaa tai sellaista. Ei, ei ollut. Kun silloin kun talvista päättyi, niin Harjun kautta tuli sitten porukka pois. Joo. Että tuota, ja sitten Rikoon ja, joo. ja tuota, Rikosta sitten tänne, missä kotiutettiin. Joo. Tämän mä olen noterannut, aika joo. moni on sanonut just tätä, että Harjun. Joo, ne tuli just tuota Harjun kautta ja joskus maaliskuun 14-15 päivä tuli sotaporukka. Joo. No se varmaan kuului se loppurähin aika hyvin siihen. Kyllä, se kuului. Se oli sota. Mm. Se oli karmeita. Joo. Ja tuota, mä olin silloin 16-vuotias. Että mä olisin joutunut, meidän porukka lähti tonne sinne, tuonne niihin Virolahden saariin vapaaehtoisena ja kotikylästä muun muassa niin kaatui ja joutui vangiksi. Joo. Tuota, kamerissa ja siellä. Eikö siinä Huovarissakin ollut talvessa? Huovarissa oli just Länsikylästä muun muassa Heikki Hakuli, mikä jäi henkiä, Heikki Haaja, mun koulukaveria, niin hän kaatui ja jäi siinä. Joo. Somerissa just tuolla. Joo. Että ne oli katkeria ne sodan loppupäät. Siinä on, sä varmasti oot lukenut jostain, kun tuota, silloin Säkkijärvelle tuohon Muhulahen ja Vilaniemen väliin siihen rannikolle, niin yli 60 venäistä panssarivaunua tukehtui. Joo. Kun kovat pakkaset, 14 pakkaset, niin ne polttoaineet jäätyi ja vyhmettyi. Ja onneksi ne jäi siinä. Nehän olisi tullut sutenaan sieltä. Ja niin olihan ne maissakin venäläistä. Oli maissa, mutta että siihen niin paljon jäi. Joo. Mä olen nyt vienyt ryhmiä sinne niin, ja sitten tutkinut aika tarkasti, kun Virolahti on mun kotipitäjä ollut. Ja jos 2-vuotiaana tultiin miehikkaasta tai tulin vanhempien kanssa ja siihen Harjun sivutilalle. Ja joo. No, se täytyy näkyä se tosiaan sitten se sodan loppu siinä, kun eikö siihen, just siihen Säkkijärven ympäristöön sitä sekä tälle länsipuolelle että itäpuolelle, siihen haalittiin ympäri Suomea kaikkea. Kyllä, ja sehän oli jatkuva kummu. Tykistö, nämä kovat pakkaset, sehän kuului hyvin, ja sitten nämä lentokoneet, niin kuin mä sanon, niin kun meni yli 100 konettakin, oli letkassa ja hävittäjät siellä päällä. Joo. Niin, no musta mä ampun sitten niitä koneita ja ne hattaria, kun ne räjähtää siellä ilmassa, niin sitten sirpaleethan tuli alas. Niin. Tuota, se oli hyvin katkeraa se lopputaistelu, ja sitten kun se päättyi vielä sillä lailla, niin mä menin Harjuun. Mulla oli jotain asiaa sinne, koska mä tuota, kerron siellä sitten, mitä Rikossa tapahtuu. Joo. Niin tuota, menin, se on sellainen kuin karjanhoitaja Niemi. Ja menin hänen asunnolla sinne, siellä navetan luona oli hänen asuntoja. Ja sitten tämä rouva itki katkerasi siinä. Silloin sain tietää, että sota loppui. Joo. Tässä oli 13 päivä, kun mä menin sinne. Ja sitten luettiin rauhan ehdotus. Se päättyi. Silloin sitä alkoi tulla hyvin väsyneitä sotilaita sieltä. Ja ketä tuli. Joo. Sitä on moni muistellut, että ne niin tuntui tosi raskaalta. Kyllä, se oli niin katkeraa. Niin paljon meni Karjalaa ja raja tuli Virolahdelle, missä se on nyt. Joo. Että se oli semmoinen. Sitten tämä on myöskin sellainen, mitä on moni muistellut, että sitä jäi heti sillä lailla niin kuin hampaankolo, että se välirauha vähän niin kuin koettiin välirauhaksi. Joo, kyllä, se koettiin välirauhaksi. Mulla on moni sanonut nyt, kun olen vetänyt ryhmiä, että kun hän oli välirauhan aikana siellä säkkiläisiä, niin mä olen sanonut, että älkää kelleen puhua, välirauhan aikana siellä ei ole ketään muuta kuin venäläisiä. Niin. Koska niin kova kontrolli oli Hamilassa jo. Tai että kun Haminasta meni sinne, niin siinä Kujanmäellä, missä on toi, on siinä vissiin matkahuolto nytkin, mutta siinä Keskikylässä, siinä oli poliisivartio. Joo. Ja piti olla erikoisleima, että pääsi. Joo. Esimerkiksi mulle, että mä pääsin siitä, jos olin linja-autossa, niin Rikoon. Joo. No siihenhän sitten
tuli heti sitä varuskuntaporukkaa, tai jotka jäi vakinaiseksi siihen, ja rupesivat rakentamaan niitä varuskuntia? Siihen tuli varuskuntaporukkaa heti, ja niitä jäi sitten. Joo. Siihen, niin kun siihen kuuluu se Valkkijärvi, niin on siinä, se tuli sitten myöhemmin. Ja se alkoi se saattoi semmoiseksi sen Ravioen ja koko sen rajavyöhykkeen, että sehän oli hyvin erikoinen silloin, ruvettiin, sit kun voi jo rakentaa huvihommia, siellä kulki kaikenlaiset kiertueet, muun muassa taunot, palot ja oli niiden kanssa tekemisissä. Joo. Rautavaran Tapsa ja niin päin pois. Ja elämä alkoi vilkastua, vaikka se oli hyvin katkera sitä. Pääsikö teidän isä, tai sinun isä tuolta Elinhoissa? Pääs. Hän oli tuolla, hän joutui sitten tuonne Riihimäelle silloin just. Ja sitten sota loppui. Just. Että hän ei kerinyt. Hän oli tavallaan niinku sen valtion palveluksessa. Ja, mutta tuota, kotirintamallakin piti olla jotain. Joo. Muuten hän... Ja hän oli ilmeisesti sen verran iäkkäämpi sitten. Oli, hän oli 98 syntynyt, niin oli niin paljon kuin 40, lähes 50 vuotta. Tuossa on hänen kuva siellä oikealla puolella. Tuossa on mun vaimon isä tuossa vasemmalla puolella Karjalan kaartissa. Kaartin puku, vähän kaatu siellä. Talvisodan helmikuun alussa Punnusjoella. No miten sitten ne linnoitustyöt ja salopalinjalla, koska ne alkoi? No ne alkoi silloin 40, kun sota loppui maaliskuussa, niin silloinhan keväällä heti alkoi linnoitustyöt. Ja siinä on semmoinen Järvenkylästä eteenpäin kuin Tankomäki. Joo. Se on pitkä, tai se on vanhalla tiellä pitkiä mäkiä ole, suori olekaan, mutta Tankomäki nimeltään, siihen tuli ruotsalainen pataljoona. Joo, ne oli ihan oikein ruotsalaisia. Ne oli ruotsalaisia. Ja no minä sitten päätin, että mä olin siinä Harjun tai Rikon tilalla hommissa, että mä lähden linnoitustöihin. Ja mua kiinnosti erittäin kovasti niiden vaatteet. Koska silloinhan ei saanut, sehän oli pula-aikaa jo ja vaatteita. Niillä oli semmoiset huippuhienot haalarit ja kirjoismiehillä oli kirjoismiehen haalarit. Ja, mä menin siihen toimistoon ja valittelin vuodella iä, kun 16-vuotiaat pääs ja mä olin 15. No, ne niin palkkas niinku apumiehiä sitten tänne. No ne palkkas ne kysyi, että minne mä haluan mennä. Joo. Niin kato, ne perusti sen koko linnoitustyöprojektin siinä rannikolla. Niin ne laittoi minut, kun mä olin niin nuori poika, niin Ahopelon keskussekottamolle. Se olisi varastopojaksi. Ja se on Ahopelto on Harjun koulutilalta jotain puolitoista kilometriä sinne Pihlajapäin. Sen mäen takana tankkiesteet, missä on, niin se on siellä. Ja siellä mitään nyt ole, niin kun ei ole oikeastaan mitään muutakaan. Niin. Aika on parantanut haavat. Ja, no sitten mä olin siellä, me tehtiin 12 tunnin päivä, aamukuudesta ilta kuuteen. Mitäs ne maksoi? Maksoiko se hyvän palkan? Mä muistan, että olisikohan se ollut 7 markkaa mulla. Mut oliko se sitä aikaa? No niin se oli sitä aikaa, se oli paljon. Se oli paljon, joo. Niin mä muistan, että en muista, mä sitten sen armeijan olla. Mutta kuitenkin, että se oli hyvä palkka. Just. Ja oliko se harvinaista päästä sinne töihin vai? Oli, se oli harvinaista alaikäisen. Mutta mä en ollut olevina No sitten kun mä pääsin sinne kiinni, niin se oli semmoinen keskussekottamo, että siellä valettiin. Se oli rakennettu sellainen, missä oli kaikki sepelit, hiekat, kaikki nämä ja rullavaunut ja betonimyllyt ja vesihanikat siellä ylhäällä. Ja siinä tehtiin yötä päivää, tehtiin sitten valun aikaa, kun niitä korsuja valettiin. No sitten siinä lähellä oli Lanun kallio, mistä louhivat. Tankkiesteet ja se on aika ihme homma, nyt kun ajattelee tämän päivän hommia. Kun mulla oli viime kesänä oli ruotsalainen porukka täällä, mä vein sinne Ravioille ja takaisin sinne justiin ja
ne ihmetteli, että millä ne on nostettu ne kivet. Niin mä kun näytin valokuvia kolmijalalla. Kolmijalka ja sitten traktorilla raahasivat sinne ja Liejussa ja Kurassa siellä. Ja kolmijalalla veivattiin ne ylös ja, ne ihmetteli kovasti sitä. Joo. Mites sä pärisit niiden kanssa? Puhuit sen ruotsin yhtä? Ei vaan, se oli suomalainen pataljoona. Taikka siis se ruotsalainen pataljoona värväs niin. Ja sitten perusti ilmeisesti koko tämän projektin. Ja sinne tuli sitten suomalaiset. Niin kuin Ahopelossa oli keittiöt, asuntolat, siis parakit. Joo. Ja se on ollut Suomen suurin työmaa kautta aikojen 33 000. Just. Ja se katto sitten oli Ahopelto, sitten oli Vaasikonsua nimeltään seuraava parakkialue, sitten oli erämaa ja Vaasikonsua on nykyinen, siinä mistä menee tämä uusi tie, niin se oli suunnilleen sillä kohdalla. Joo. No mitäs nyt tämä teidän Ahopelto, niin vastasitteko työ niin kuin sinne rantaa sitä? No me vastattiin, sitten Raviolla oli toinen. Aha. Raviolla oli projekti siellä Villissä, just. Kun mennään huomimmasta alas. Ja nämä oli niin valtavat työmaat, että siinä oli, en tiedä kuinka paljon siinä oli siinä meidän porukassa, mutta ne oli jaettu lohkoihin ja, ja meillä oli se tavallaan niin kuin harjusta pihlaja, se väli. Joo. Ja sitten seuraava porukka oli tuosta Raviolta rantaa. Just. Ja sitten oli Sydänkylässä oli vielä, siellä oli Mustanmaan, siellähän on se linnutukset. Joo. Ja siinä Välisaarissakin on, mulla on mökki. Joo, Ruissaaressa ja sitten Mustassa maassa on se ensimmäinen korsu, missä on se täystysau. Mustanmaan se pieni saari. Lupissa, joo. Loppi, joo. Niin missä sulla on huvia? Se on Raitsaaressa, on siinä taas ihan siinä mantereen vielä. Joo. Siikasaaren vieressä. Just joo. Olen vieri monta kertaa koulun. Joo, kyllä. Niin ne oli jaettu sillä lailla ne alueet. Ja se jatkuu sitten Lappeenrantaan ja koko Salpalinin miekkälään. Joo. Että siellä on omat systeemit. Tekikö ne ruotsalaiset sitten töitä kanssa? Oliko niitä niin paljon? No minusta tuntuu, että ne ei paljon. Että ne perusti sen organisaation. Joo. Että ne ei varmaskaan oikein. Ruotsalaisten rahoilla. Joo, ja se oli niin kuin ruotsalaisten siinä Tankomäessä, niin Kuksbyk sanottiin sitä, ja se oli tavallaan niin kuin semmoinen pääesikunta siinä, koska ne rahoitti. Ne jako sieltä varusteita varmasti, ne jako muonaa. Eikö se työkalut ollut myöskin niitä ruotsalaisia? Työkalut oli ruotsalaisia, niin sitten, niin kuin mä sanon sitä, niitä vaatteita, se oli, nehän oli huippuluokan kalustoa. Niin. Ja sama kaikki. Työkalut ja kaikki. Niin. Ja muista, me kävin siinä, kun on vanhan tien vieressä, on heti, mistä kääntyy sinne ravioille. Niin. Siinä mäen päällä on, lähtee sitä mäen toista puolta tie. Mm. Siinä on niitä korsuja, niitä semmoisia ammusvarastoja. Joo. Käytiin jotain ostamassa semmoiset vanhat muorit ja se kertoi niitä aikoja. Joo, kyllä. Sanoi, että kun ne siihen, se hänellä oli nyt perunakelari tai semmoinen, hän sanoi, että sieltä lensi kivet ja meni katon läpi. Joo, sehän ajateltiin. Se Huovinmäkihän on Ontto. Joo. Missä oli se lava ennen ja... Joo. Mulla oli tässä sellainen, kun mä olen opas maaherra kierros tässä joku vuosi sitten ja Haminasta lähti ja ne pysynyt sitten vetämään sen museotien. Mä sitten sanon kuskille, että nyt toppaa tuossa Huovinmäessä keskellä mäkiä, vaikka siinä ei saisi topata. Joo. Mutta sanon ruotsalaiselle kuskille viime käsinne myös. Joo. Ja kysyin, että kattokaa, mitä tuossa oikealla näkyy. Joo. Ei ne nähnyt mitään. Katso, siinä on ampuma niin on. Sektori niin juu, on. Ja niin ihan on. Tiestä niin 20 metriä, mutta se on kasvaa puita. Sitten kun mä selostin, että tuolla on täystysauku tuolla päällä ja autolla pääsee tuolta sisään tuolta takapuolelta ja kahdesta hormista sinne, ja, tai tunnelista ennen hormita noin savupiipuja. Niin. Ja sitten siellä on siellä sahan puolella siellä on samalla lailla ampumaa. Joo. Että
kun lähdetään siitä sinne. Siinä on valtavia bunkkereita, kun mennään joo, rantaan. Kyllä. Se on ihan koko sieltä talojen alla. Ja niin on. Kirjossa. Ja noin joka kahden saamasin päässä on korus. Just. Jos tuota, se riippuu tietysti maasta. Joo. Mutta tuota, siinä on erittäin, no se piilaja siellä näkyy, kun ajetaan alapihasta yläpihlaan esimerkiksi, niin siellä näkyy siellä. Joo, ne näkyy kaikista parhaita loppusyksystä, kun on niin näkyy, lakastunut paikka. Vaikka sitten nyt. Niin joo, ihan ennen kuin rupeaa nyt tapahtumaan. Siinä Liikkasen talon kohdalle, tai Pihlaen koulun kohdalla sanotaan ennen sitä, niin vasemmalla puolella siinä näkyy korsut. Joo. Kuka ei niitä osaa kuvitella, niin me ei näette jotain betonia siinä. Siinähän on semmoinen pieni hyökkäyspanon torni. Niin on, kyllä. Sitten, mulla meni monta vuotta, niin kun mä ajoin mökille siitä, ja sitten kerran yksi kaveri istui kyvissä sanoi, että siinähän on joku hyökkäyspanon torni. Koskaan nähnyt. Joo, se näin. On sen verran siellä torsmikossa on. No, kun mä vein täältä, olen vienyt paljon ryhmiä turkulaisia ja tuolta länsisuomalaisia, ja on tehty semmoisia kierroksia, että ollaan menty Luumeen. Joo. Tai kun mä olen käynyt jossain koulussa autoon ja selostanut päävettiä ja sitten kertonut tuota Luumeella. Siinä on korsut ihan tien penkassa. Siinä sen hotellin lähellä, leikarin lähellä. Ja sitten kun mennään eteenpäin, juoksuhauvat on. Niin on. Keväällä näkyy erittäin hyvin. Sitten kun tulee juhannuksen tienoille, ei näy enää. Ja kävin Imatran tässä ihan hiljattain ja katselin just nyt. Joo, kyllä. Niin. Nyt näkyy hyvin, ja, tai nyt ei vielä, mutta sitten on toi Ukko-Pekan huvila siellä, niin se väli on kokonaan tuolta juoksuhautaa ja korsua. Niin ne ihmettelee, että miten se on mahdollista, mutta se on. No, mitäs pitkään tuo olitte niissä linnoitustöissä sitten? No, mä olin 41 heinäkuun. Eli ihan siihen ihan sotaan. Silloin alkoi sota. Joo. Ja sitten niin kun mä vissiin sanon, heinäkuun alussa laitettiin Haminasta junaan. Joo. Kukaan ei tiennyt, tai ties, joku tietysti, joo, minne mennään. Joo. Ja tuota, tämä linnoituspataljona meni tuonne Hyryn Salmelle, koska rata loppui siihen. Joo. Siinä meidät lastattiin kuorma-autoihin. Mä muistan aika pöntön vieressä veristoon siinä. Mentiin Kuusamoon, Lämsänkylästä yli rajan ensimmäinen. Kyllä oli Kiimasvaara, siellä oli Suomen lippu nostettu, se on Venäjän puolella. Sitten oli Suvanto, joo. Kananainen, joo. Sohjelan koski, missä oli äärettömän kovat taistelut. Joo. Ja mä olin silloin, mä täytin 18 vuotta siellä juoksuhaulassa, eli 16. Eli se porukka oli linnoituspataljona mikä? Se oli linnoituspataljona, sen... Mulla olisi jossain tuolla. Mutta joku linnoituspataljona. Linnoituspataljona ravioita. Jos. Ja tuota, no sitten siellä me nuoret jouduttiin, meillä löytyi aseet käteen ja hyökkäämään niiden sotilaiden kanssa. Ja Kiestingin suunnalle. Sohjelan kosken taistelut oli erittäin kovat. Mä sain siitä taistelusta muun muassa toisen luokan vapauden mitään. Aina. Tuota, se oli aika katkera homma. Siinä on sairaala sitten Suomen puolella ja silta. Ja venäläiset yritti tuota sitä siltä. Kaikki voi. Joo. Siihen hyökkäsi satamiehiset partiot ja tuota. Sitten tämä kuuluisa olympiahiihtäjä Tauno Pulkkinen Mänträstä, niin se oli mun lapsuuskaveri, kilpakaveri ja meni sitten Amerikkaan, niin hänen kanssa oltiin niin kuin yhdessä. Samanikäisiä ja tuota. Sitten joskus joulukuun alussa sieltä kiestingissä parikymmentä kilometriä itään, missä oli viimeiset, missä oli linja. Ja sieltä päästiin käymään Töpinössä ja sinne oli, sitten siellä luki, että kutsuntaan. Joo. Ja ne ei meinannut mua laskea, joo, että kun mä olen. Ne on sijoittanut mut sinne. Mun piti hommata Virolahdelta papin todistus, joo, että mä olen syntynyt 23. Just. Ne oli merkannut 22, just, koska mä valettiin. Se mielessä on aika kohtalokasta. No sitten. Et sit Kestingistä sen verran, että siinä oli Sakeman niin. Saksalaisten kanssa yhdessä mentiin. Joo, eli itse asiassa suomalaisten oli siellä niin kuin saksalaisten apuna. Joo, tuota, siinä mentiin tavallaan niin kuin saksalaiset toi muun muassa veturin sinne, niin, mikä oli. Nehän oli kapulla teitä. Eikö siinä oli joku kenttärata? Joo, kenttärata, joo. Ja tuota, muistan hyvin sen, kun
se oli ihme homma, kun ne toi, niillähän oli, systeemi oli se, että ne ei ollut tottunut tuollaiseen sotaan niin kuin Suomessa. Joo. Ja ne käveli koppurakenkiissä ja meidän porukat vaihto leikattuun rommiin ja konjakkiin ja vantkoilta tollukka itselle, kun 40 astetta pakkasi. No sitten tähän yhdessä siellä hyökättiin ja ne oli niin kuin vähän, tai tavallaan samaa porukkaa, mutta tuota, niillä oli moottoripyörät, sivuon pyörät, junoa polttivat ja tuota, se oli... Miten ne teihin suhtautui ne saksalaiset? No ei siellä vissiin suurempia kahinoita ollut. Ei, ne oli jo niin nuorta porukkaa, ne oli vielä nuorempia kuin myö. Ai jaa. No siinä on muun muassa Kokkosenlahdessa, kun lähtee Sohjanankoskesta, mennään tuo perärannalle yli, niin siinä oli valtava saksalaisten hautausmaa. Joo. Sitten kun mennään Kiestingin risteyksestä, lähdetään Louheen päin, jälleen valtava hautausmaa. Joo. Ja ne, se oli tuota, siellä kaivo porukka Lapiolla jatkuvasti hautoja, ja sitten sellaisen semmoisen koivuristin ja siihen leikattu koivusta kiekko, ja siinä oli sen pojan nimi. Tuota, mutta eikö niillä ollut se kalusto, oli, siinä oli paljon kaikenlaista moottoripeliä? Oli, ja siellä ensimmäisen kerran nimenomaan moottoripeliä ja moottoripyöriä, ja no sitten panssarihan yritti olla, mutta en siellä metässä päässyt minne. Mutta sitten Soila tietysti, mutta ei sinne tien viereen kukaan paljon lähtenyt, koska tuota, ne kapulla sillä, että niitä oli kilometrin tolkuun. Joo. Ja siinä oli siinä mielessä aika ikävää se sotiminen, kun tuota tien varassa, että siellä ei ole mitään linjoja. Joo. Vaan tuota, partiot seikkaa. Mulla on tuossa Rukajärvellä, viime kesän oli Rukajärvellä kaksi kertaa, ja niin semmoiset 100 miehiset partiot. Siellä voi olla 10-20 kilometriä suota. Joo. Ja sitten joku pesäke siellä. Joo. Ja tuota, Vantkalossa ei tiennyt, kummat porukat tulevassa. Just. Mitäs siellä huollot sun muuten ennen? No huollot pelas sillä lailla, että ne yritti, silloin ne pelas, kun ei ollut kovaa taistelua, mutta sitten pelas tai ei. Että pari kolme päivää ilman. Eikö se ollut sitten tämä suomalaisten ja saksalaisten porukka niin aika pitkään motissakin? Oltiin, me oltiin motissa. Ja siellä kanssa. Mä olin siinä motissa ja siellä on aika katkerat muistot nyt, kun mä viime kesänä kiersin siellä, niin siellä on semmoinen muistomerkki Louhen lähellä. Iso muistomerkki. Sehän on muistomerkki tuosta, kun lähdetään rajata, niin koko tämä kierros sinne Jäämärin lastikka, niin sellainen muistomerkki, että tälle alueelle on haudattu yli 70,000 sotilasta. Venäläisiä, saksalaisia, suomalaisia, tataria ja keski-eurooppalaisia. Se on järkyttävää kertaa. Se on, kyllä mä olen ihmetellyt, että mä olen tässä. Niin. Ja tavallaan vielä semmoisessa mokomassa korvessa, mille ei... Niin, no ei siellä ollut, siis ei ollut se, sinne jäi, niin sinne jäi. Joo. Olihan se tietysti se Murmanin rata, mitä siinä kai tavoiteltiin. No siitä tavoiteltiin, ja mä sanon vaimolle tässä kerran, että jossain mielessä nyt kun ajattelee, niin jänniä juttuja. No kun mä 5 kertaa menin tuonne Petroskoihin junalla, niin tuota, sanoisin, että kun ei olisi nyt niin kuin silloin, että pantiin tuota ratapukit, kertti auki ja jännättiin, kun juna tulee, että pomppaako se tuonne vai ei. Mutta se on sota. Niin. No sitten kun me päästiin pois sieltä tämän Taunuskulkkisen kanssa, niin mehän jouttiin tuota tuonne Tampereella toisen mulle tuossa käsitti kyllä. Niin tuota, tää on jotain niitä reisu. Joo, niin täytyy sanoa, että minä oikein kovat pakkasit, yli 40 on pakkasit. Ja mulla on tietysti, meillä ei ollut vaatteet oikein, ne on semmosia kuin ne oli. Tietysti lanelpaijat, kotolta tuot ja villapaijat ja sit kun siellä on täitä, se on ihan viimeinen otus, niin tuota,
Minä löin yhdeltä venäläiseltä, niin löin kiverin perällä nilkkaan. Ja tuolta otin tollukka. Ne olisivat tuolla vintillä vieläkin. Joo. Ja sitten saksalaiselta, siellä putosi saksalainen lentokone meidän ihan siellä lähellä, niin mä otin sieltä turkin sieltä lentäjältä, koska sota on raaka. Mm. Ja mulla on se turkki tuolla vintillä myös. Ja sitten oli se lentäjän hattu. Mm. Mulla oli jonkunlainen karvahat, mutta se ei ollut lämmin, mutta se lentäjän hattu oli lämmin. Ja pulkkisen tanulla oli venäläinen. Siinä oli joku sissiporukka, erittäin kova porukka. Ja se otti sieltä yhdeltä venäläiseltä, että niillä on uudet turkin. Mm. Se otti siltä turkin ja tuota oikein viimeisen päälle päällystämätön turkkia. No sitten kun me lähdettiin sieltä kutsuntaan, niin Tampere, me päätettiin, että ollaan Tampereella yksi yö. Mm. No kun käytiin junasta pois, niin me oltiin heti kaapissa. No. Tuli toi katujyrä, nehän asemilla vahti. Joo. Ja tuota, se oli melkoinen näky, mä olin oikein pieni. Mm. Ja Tanu oli oikein pitkä ja hoikka. Ja kumpkin oli ihan siskun sormi. Mm. No ne kyseli, että mitä me ollaan. Mulla oli suomalainen kokartti siinä ja en mä muista minkälainen häppä siinä Tanulla oli. Mutta tuota, sitten... Niin oikeastaan tuota... Tekisikin mieli kysyä tuosta, tämä minua itseäni kiinnostaa, kun en ole näitä niin kokenut, mutta kiinnostunut olen, niin eikö siinä vaiheessa kuitenkin ollut jo sitten silleen, että semmoista karkuruutta ja hiippariporukkaa oli jo siinä hyökkäysvaiheen aikaa? Oli, mutta kun mä olin siellä Kestingin suunnalla, silloin sitähän ei tiennyt. Mä tiedän sellaisia kaveria. Esimerkiksi Virolahdelta yksi mies, kun siellä on mahdottomasti kaatunut, niin joo. Se oli niin paljon vanha mies, joo. Niin sanoi, että hän kyllä pyrkii täältä pois. Ja mä en ymmärrä, että millä konstilla se sitten pääsi Töpinään ja millä konstilla se pääsi Suomeen ja Klamilaan. Ja hän oli Niskan Eetula suksen teki valtiolle suksia. Että mä ymmärrän sen oikein hyvin. Mutta jollain konstilla hän sai paperit, että pääsi, koska silloin oli junissa kova kontri. Joo. No mä just, että kun puhuit sitä katujyrästä ja tuli heti mieleen, että silloinhan sitä niin tehostettiin aika kovasti. Kyllä. Kun oli etenkin sieltä maasella ja aunut. Joo, nimenomaan. Kyllä. Sinnehän mä joudun sitten tuolta. Mutta se Tampere jäi kesken. No niin, se Tampere. Se oli aika jännä homma, kun mä... Lähdettiin kävelemään, niin heti sotapoliisit vei meidät. Mites ne? Ne näki niistä vaatteista. Että ne vaan tuli siihen. Niin, ne nappasi, että mitä porukkaa me ollaan. No eihän se ollut, jos mä laitan nyt jotkut erikoiset, vaikka nykyään käytetään erikoisia vaatteita, mutta sota-aikana. Niin. Kun mä olin sellainen pätkä, lentäjän hattu, niin. Lentäjän turkki ja venäläiset tollukkaat, niin oli se kyllä melkoinen näkö. Mutta teillä ei ollut mitään papereita kummallakaan. No meillä oli paperit sitten, että päästään kutsumaan. Meillä oli, kun me näytettiin sitten paperit, mutta ne veivät sinne komendantin toimistoon. Ja muistan vielä sen, kun meillä antoi joku osoitteen Kuninkaan katu 24. Hmm. Että menkää sinne kortteeriin. Me oltiin se yksi yö ja sitten aamulla jatkettiin matkaa. Joo. Että oli se melkoinen näky, kun tultiin sitten. No sitten joutui solkkaan. Se oli joulukuun 16. päivä, kun oli sitten kutsunta. Oliko se täällä? Täällä, siis mulla oli Virolahdessa. Ja Pulkkisen taunolla oli, se oli ilmeisesti Haminassa Vehkalahden kutsunta. Ja, no sitten mä kysyin, että kun mulla oli kova hinku ilmavoimi ja mulla oli kova kunto. Mm. Ja tuota, mulla on passissa sellainen ammatti, että sit ei ole kuulemma. Oikeastaan kellään. Tämä on sepän apulainen. Silloin ei ollut mitään metallimiehiä. Joo. Ja tuota, ne sanoivat, että jos on jotain semmoista metalli... metallihommaa, niin tuota, tämä Pulkkisen Matti, mikä oli kuuluisa seppä, ja Tanu oli myös Tanu. Joo. Ja tuota, ne opetti mut hitsaamaan. Joo.
tuolla hiekalla. Ja se on aika erikoinen homma. Mä kerron siitä sitten, kun mä joudun tuonne myöhemmässä vaiheessa. Ja tämän ammatin takia, niin no sitten kun me oltiin kutsunnassa, niin. Ja sanottiin, kun tultiin sieltä Kessingin suunnalle, että ikänä ei mennä sinne. Mm. Mutta Tanu joutui takaisin, kun se joutui pioneeriin ja tuoppeille syöksyminen kuli. Myöhemmin sitten äyräpäähän. Mutta minä joudun IR-45. Joo. Ja se porukka oli just Maaselassa, Karhumäessä, Rivillä, niissä taisteluissa. Ja IR-45. Kolmas pataljona, 8. komppania, ja se oli aika ihmeellinen homma. Se miehitti Viipurin 41. Joo. Ja sommeen motin takia, niin muun muassa tämä komppanin päällikkö ja pataljonan komentaja, mitä tässä passissa on, niin tämä Savolan Erkki, niin hän oli vetämässä lippua Linnan torniin. Mm. Ja minä kun olin Orjunnalla silloin, ristilyiseltä, niin ainakin 100 miestä kehu, että he oli vetämässä ensimmäisenä. Mutta sitten kun mä nauhoitin joskus tämän Savolan Erkiltä, ja sanoin, että heitä oli 3 miestä, ja se oli Karhulasta, oli se, mikä nosti väliaikaisen lipun sinne. Mm. Ja hän oli siinä kaaressa, ja sitten seuraavana päivänä oli paraati siinä kentällä, ja virallinen lippu, mikä on sotamuseossa, niin nehän tietysti perusitte, ettei ollut siinä paraatissa. Mä joudun siitä sitten tuonne Syvärille. Mutta eikö siinä ensin ollut kuitenkin jotain, joutuitko suoraan sinne joukko-osastoon, vai pitikö sulla väli jossain koulutuskeskuksessa? Mä olin koulutuskeskuksessa Häminässä. Joo. Se kutsunta kun oli, niin mä joudun Kymiin Tamsan kouluun. Joo. Minne joutui täältä paljon porukkaa. Tamsan koulu, sitten mä juun Aliukselin kouluun, Metsäkulman kouluun, mistä paljon puhutaan nyt. Mm. Ja sitten ne yleensä korporaaliksi ja sitten sieltä tultiin Haminaan. Oltiin vähän aikaa täällä. Patterenruukun kasarmi, se on nimeltään se tiilikasarmi, mikä on erottajan varrella. Ja sitten siitä lähdettiin. Mikä saisi se asepalvelus tai semmoinen, sehän oli vähän niin kuin sotaväki. No se oli niin kova sotaväki, että kuule sanon, että ei tänä päivänä, sehän olisi kaikki kouluttajat linnassa. Siellä esimerkiksi kun oltiin Aliuksen koulussa, niin sä tiedät toi Metsäkulman koulu. Joo. Niin siitä alalta, ja saamulla kun oli herätys, niin aamulenkki, ja sitten kivari niskan takana hypättiin kyykkyhyppyä ja kaasunaamat naamassa sitä rinnettä kenttää ylös. Mm. No sitten jos sattui jotain, että jonkun jotain, me asuttiin vielä käsityöluokassa, niin sehän oli pölyinen pöyläpenkit ja aina löytää vika, jos on semmoinen, niin keskellä yötä hälytys, muistan aina kun mukaan täyspakkaus, kiverivarustus, hiihtokädet ja patjapussi. Ja kasarmin ympäri kerran. No hiihtokädet oli semmoista, mitkä laitettiin saappaiden päälle. No. En mä tiedä, niitä ei nykyään ole. Niin se oli simputus. Joo. No sitten kun lähdettiin tuonne. Vielä sen verran, että ne kouluttajat, niin ne oli kuitenkin samoja varusmiehiä, ettei ne ollut niin kuin siinä oli, kyllä meillä oli siinä vanhempaa porukkaa. Sodan käyneitä, sodassa ollaan. No en minä tiedä, olisin sodassa käyneitä, mutta erittäin siinä oli muun muassa meidän komppanien pääpeli, joku savolainen, niin se oli kyllä näin jäljestäpäin ajatellen. En mä tiedä siitä, se kunto sitten koheni. Ei tänä päivänä menisi semmoinen homma läpi. Mutta osattiko siellä mitenkään sitten valmistaa siihen varsinaiseen sotaan? Oliko siinä mitenkään? No osattiin. Joo. Siis sillä lailla, nyt mä aion pari kolpea sitten muun muassa, kävin siellä Sunilassa. Niin siellä valmistauduttiin sillä välillä, että oli kovat harjoitukset. Mentiin suksilla mun kolman maasto, niin kuin tänä päivänä on kattilaisten maasto ilmeisesti. Ja parikan hautausmaan maasto. Joo. Ja puolmasia lunta. Joo.
siellä niillä suksilla kahvattiin siellä. Ja sitten oli kovat ampumaharjoitukset ja, joo. Ja tuota, kyllä se oli tosi, harjoituksia oli, mutta sitten kun oltiin harjoituksissa, niin sitten yöllä tapahtui näitä simputushommia. Just. Entäs sitten nämä desanttihommat? Nehän oli aika tapetilla vissiin silloin 41-42. No oli, desanttihommat oli, mutta tuota... Se ei teitä liipannut. No ei, se meitä tietysti se liippasi sillä lailla, että meille, koska kaikkia piti katsella, että mikä on. Mm. Koska ei tiedä yhtään, että voitko kun oman porukan tuus osittain. Mutta niin kuin Tamsan koulukin, kolmikerroksinen koulu, joo. Niin siinä oli kolme komppania. Joo. Ja tuota, silloin liikkui desanttia, mutta ei se meitä niin paljon liikuttanut, koska tietysti kaikki, mutta ei ne varmasti desantitkaan, kyllä ne väisteli, jos näki niin. Sellaiset porukat. Eikä nyt varmasti sinne Kymiin ihan keskellä kaupunkia. No ei varmastikaan, ja ne oli sitten, jos oli vakoilijoita, niin ne oli sitten ihan toisessa. Joo. Piireissä. Mutta siinähän kuitenkin oli, jos ajatellaan Kotkaa ja Kymiä ja sinulle Tiutiset sun muut, missä oli paljon semmoista porukkaa varmaan, jotka oli niin kuin sanotaan voi olla ihan niin kommunisti niin, tai semmoista. Nimenomaan, ja, oli sanomaan, että voi olla ihan sitä porukkaa, niin, mitkä tuota ajatteli niin. Ja antoi tietoja, joo. Minne pommitetaan. Ainakin väitetään, että kyllä, ihan suorastaan ohjasi. Ihan varmasti oli näin. Joo. Että se oli. Mutta siitä sitten tuli lähtö. Siitä tuli lähtö ja sitten mentiin Nurmolan lentokentän lähellä. Se on joo. Aunuksen joo, lähellä. Joo, Aunuksesta on vissiin joku. Oliko se kesää siinä? Se oli kevättä, joo. Just. Ja tuota, siellä laitettiin, meitä oli tietysti junalas. Joo. Ja siellä jaettiin Mannerheimisesti ritari. Eversti Kari, joo. Niin tuota, hän otti vastaan yhdellä kankalla, oli sellainen hellepäivä ja me oltiin oltu silloin syömättä. Silloinhan sai kuiva mona kassiin vähän, tai leipäloukku jos sai. Mm. Ja tuota, hän otti meidät sitten vastaan siellä ja jako siinä, tosta poikki, tämä menee, lähtee joku viemään IR-neloseen, joku tuota, lähtee viemään. 45 puolet. Ja sitten siellä jaettiin komppanioihin. Joo. Sen verran vielä, että tämä tuota koulutuskeskus tai nämä, mitä siellä koulutus niin. On, niin oliko se niin kuin 8. divisioonaa varten? No se on. Eli just ne ei meillä silloin ilmoitettu mitään. Joo. Eihän sitä tiennyt. Siitä saattoi joutua minne hyvässä. Siitä saattoi joutua, osa jäi santsariksi. Just. Ja ne santsarit oli taas niitä, mitkä räkkäsi oravia jo 24 syntyneet. Mutta kun tuo junan läksitte, niin se kaikki meni sitten sinne 8. divisioonaan. Joo, kaikki meni 8. kannakseen koukkaan, ei ole se porukka nimetään. Ja... No sitten mä joudun 45 ja sinne Nurmolan kentän lähelle, siellä on täydennyskeskus. Ja... Joo. Ja se oli mulle sellainen hyvin mieleenpainuva keikka. Kun tuota, silloin oli kova nälkä. Joo. Ja jos mä sen kerron vielä, tuota, kun multa meni tukka ja sen jälkeen ei ole mennyt. Ai jaa. No minä olin tuota päivystäjä. Se on sellainen, Nurmolan kentältä vähän matkaa. On sellainen, kun se on, mikä lampi, se on Kalajärvi, se on nimeltä. Joo. Siinä oli lentokenttä, hän on Nurmolassa oli. Ja tuota... Me oltiin siellä vartiossa siinä lentokentällä ja sitten siinä oli perunan maa. Joo. Ja porukka varasti perunat. Ja no mä olin vartiopäällikkönä ja minun ryhmä oli perunavartiossa. Ja se näki, kun se sinne meni aina metareunasta, syöksy sinne penkkien väliin. Joo. Ja tuota, keskellä yötä niin... Tulee mun ryhmä sieltä pois ja niillä oli minun pakki. Joo. Ja perunoita täysin. No. Meitä oli 6 siinä ryhmässä ja, tai 6 siinä vartiossa ja tuota, vääpeli seuraavana päivänä sanoi, että silloin yöllä kaikki, että meiltä 6 leikattiin tukka kannon päällä ja minä olin ensimmäisenä. Joo.
kovennettua. Ja seuraavana päivänä tuli komppanin neliriviä. Ja lauletaan, mun ryhmä oli ensimmäisenä siinä, joo. Lakki päästä. Joutukaa sieltun aikamme kallisin sieltä, kuulette ne sieltuun siinä Esmille ja tukkaa. No sen jälkeen tuli kommentti korporaali Martti Montonen, joo. Kolmas kerta komppanian eteen. Joo. Asento. Mä ajattelin, että nyt ne ammattelut. Joo. Niin pataljonan komentaja ilmoitti, että tällä päivämäärällä on ylennetty Martti Montonen alikersalle. Joo. Harva, että. Ja sitten mikä tuli vielä, niin siinä mä olin saanut sieltä Kiestingin suunnan taisteluista sen toisen luokan vapauden. Ja sitten ilmoitettiin, että hänellä on myönnetty vuonna 1941 Kiestingin suunnan taisteluista toisen luokan vapauden mitalli. Mä katsoin näiltä kulmista. se ei ole. No oli se niin paljon rehtimies sitten, että tuli onnittelemaan. Ja mä sitten myö tehtiin nälissä sitä hommaa. Ja joku otti vahingossa mun pakinkin. No sitten me joutiin siitä linjoille. Ja sehän oli aika toisaalta mukava paikka se Nurmoilla, koska mä ilmavoimin olin halunnut. Joo. Niin niiden pilottien kanssa touhuta siinä. Ja sitten joutiin linjoille ja siellä se kesän, se on Syvärin luostarilta noin 7-8 kilometriä. Ja se meidän komppania, 8. komppania oli huilimassa. Sehän tapahtui sillä tavalla, että pataljonan 3 komppania oli, niin niistä oli yksi huilimassa ja 2 oli siinä ees. Joo. Ja aina kuukauden oltiin huilimassa ja muistan elävästi sen, kun mentiin siihen, oli mahdottoman kova nälkä. Mä istun kannon päässä siinä ja siinä on teltto ja sit mun ryhmästä kyseli, että mitä me tehdään nyt, niin mä ajattelin, että minä tiedän, että mulla on ainakin niin kova nälkä. Niin kuule sieltä teltasta kuuluu, että Masa, oot sä sinä siellä? Mä sit olen. Niin Miehikkälän Heikkilästä, mikä on ollut Miehikkälän lukkarina, paljon Väinö Heikkilä, se on mun pikkuserkki. Joo. Niin hän tuli, että mitä sä tänne oot tullut? Mä sitten minä tiedän, että niin kova nälkä. Hän toi kuule näkkileipää. Joo. Ei ikänä ole maistanut niin hyvä. Ja sanoi, että juu, että nyt me ollaan linjassa takaa huilimassa. Ja potoskin on siellä, siinä on juoksuovat ja linja. Joo. Ja parin päivän päästä lähdetään sinne. Joo. No sehän oli sitten taas, se oli siitä, sitä kesti sitten. Mutta miten sä, kun tää menitte niinku ryhmänä sinne, niin tiedät, kuitenkin jaettiin se ryhmä. Joo, komppania jaettiin eri ryhmiin. Joo. Ja sitten se niin kuin myöhemmin sitten sattui samanlainen täydennysporukka, tuli 24 syntyneet ja kun oltiin linjassa, niin ne tuli jouluaaton aattona. Ja ne ei tiennyt, että minne ne tulee. Niille ei ollut kukaan sanonut. Ja meidän joukkue, puolijoukkue oli tyhjennetty korsu, jaettu taas täydennyksenä niihin muihin joukkueisiin, niin ne tulee hyvin rehvakkaasti talvi-iltana sinne ja mä olin yhden toisen alikessun kanssa siinä korsussa ja ne löi leipälaatikon siihen nurkkaan ja ne tuli niin kuin tansseihin ja sitten yksi kysyi, että mistä saa vettä, niin mä sanoin, että tosta kun menet 50 metriä, niin siinä on lähe. Sinne on polku ja se tulee takaisin sieltä ja pari pakkia mukana ja kysyy, että onko tässä ollut joskus linjat, kun tuossa on juoksuhauvat. Mä sitten sanoin, että pojat, tuotta nyt linjoilla ja 2 lähtee vartioon heti. Kyllä veti porukan hiljaa. Ei kukaan ei ole sanonut niille ja sitten neuvottiin, miten olette siellä vartioon. Joo. Että nosta päätä, lumipuut päälle. Joo. Ja 2 tuntia vartiossa ja sitten takaisin toiset tulee sinne, ettekä polta tupakkaa, ettekä tallustele vaikka varpaita palelis, koska se narske kuuluu. Joo. Pojat meni ihan hiljaa. No silloin kun tuo kesän sinne, tai menit sinne kesällä, niin menitte porukalla. Niin. Niin se oli sitten se sama porukka tullut jo sieltä Karhumäen suunnasta. Joo, se oli just. Ne oli niin kuin lepoa tullut. Ne oli tullut Karhumäestä
Siitä on kolmikannaksen kokemus, niin. Kun Aulukseen valtasivat Karjalan kannaksen, Maaselän kannaksen ja no. Sitten tulivat Aulukseen kannaksen se porukka. Niin mä tulin siihen Aulukseen kannaksen hommiin. Ja eli se oli sitten sitä hiljaista aikaa. No se oli niin sitä hiljaista, niin se oli niin sanottu. Siinä on tällainen joki välissä, niin kuin toi on tuo Salmenvirta. Joo. Voi olla vähän leviä. Joo. Mutta sehän on siinä mielessä ihan viimeistä, kun idästä tuulaa aina. Niin. Ja yöllä, talvella juoksu ovat täytty lumen. Joo. Ja sitten keväällä, kesällä oli noita hyttysiä niin maan paljon, että enempää ei voi olla. Koska no. Se oli se syvärin ranta sillä kohdalla, missä me oltiin saaneet lehtomaa. Joo. Mutta juoksuovat oli tehty. Ja tuota, me tultiin niin kuin valmiin päälle. Että ei meillä siellä oikein suurempaa täällä kuin sitten 44, kun joo. Jouttiin sinne. Mutta olihan siellä kuitenkin tarkkaampujia. Oli, ja tarkkaampujia oli. Ja niin meillä niin kuin myöskin venäläisillä. Ja se oli aina, kun koka kaatui melkein nappiotas. Joo. Ja sitten tuota, oli pistetty, panssarlevyt oli pistetty sinne juoksuhautaan. Ja siinä oli reikä. Mm. Niin hyvin monella niin tarkkoja oli, että sitten olkapäätä johonkin oli sattunut. Ja kyllä siellä se oli irtokuuli ja lenti, että siellä on oltava. Mikäslaista se sitten on se semmoinen asemasota? Se on loppujen varmaan aika pitkäpiimästä hommaa. No se on pitkäpiimästä hommaa. Ja sitten täytyy, siinä täytyy yrittää keksiä sitten kaikenlaista. Ja niin kuin meillä myöskin, niin ruvettiin tekemään sitten puhdetöitä, mistä on paljon puhuttu. Ja muun muassa minulla. Mulla on tuolla niin pahkakuppi. Joo. Ei kuppi, vaan tuota lamppu. Joo, joo. Ja tuota, ne ihmettelivät, että me keitettiin sitten, kun oltiin huilimassa, niin meillä oli iso saunapata ja se on aika mielenkiintoista hommaa, että se on kova homma, kun kaiveretaan sitä. Se lähtee ihan tonkilla, niin lähtee kun saa alun. No sitten siihen meidän lähelle putosi lentokone ja tuota, venäläinen kone, se putosi meidän puolelle. Mm. Niin, siihen ne yritti ampua, tuhota sitä konetta, sen äijän saivat kiinni. Tuota, sitten siitä alettiin kasaamaan tuota, noita, sitä levyä. Joo. Niin mullakin on tuolla kaapin päällä semmoinen, mä tein toin, se tein tässä, jossain mulla se on. Niin tuohon päättyi muuten, vaikka täällä me oltiin 41, niin siinä patsassa lukee, että tähän päättyy suomalaisten eteminen 41 Jantevalla. Missä me oltiin sitten jo lopussa, kun lähdettiin pois. Eli te olette siellä Kuuttilahes ensin ja tämä on sitten joo, tämä on Jantevalla joutti. Siinä on tuo, siinä on satakuvia, taikka viime reisulta. Mikä paikka tämä? Tämä on... Tämä on Murmansk. Mä katsoin, joo. Sen verran iso. Se on Murmansk. Siinä on, tässä on Kostumuksen joo. Toi kaivosalue ja Avolouvos. Joo, niin tuota, se oli semmoinen, no tuossa on muun muassa Vitelen maihinousu muistomerkki, ja nyt kun menee moni, niin ne menee tästä ohi. Joo. Ja siellä Vitelen kylässä on semmoinen, iso muistomerkki, ja se on jostain 18-luvulta tai jolta, niin ne kuvaa sitä. Mutta toi on Vitelen mainos muistomerkki. Mistä tämä? No se on viinajako homma Marskin päivänä 42. Joo. Kun tuota... Eli tämä oli tässä just niihin aikoihin, kun tuo menitsi. Joo, tämä on 43. Aha, tää on, me oltiin Lampedossa huilimassa, niin tässä jaetaan Marskin viina. Joo. Ja tässä tämän alla on, tämä on patsas paljastettu tuolla. Stalinin kanavan suulla siinä, missä on tämä meidän Marahansen. Maaselän kanavan Marahansen paljastettu. Tämä on ensimmäisen tiivissä. Se on ensimmäisen tiivissä.
Joo, niin tuota... Niin puhdetöissähän me oltiin. No niin, puhdetöissä, niin siellä tehtiin sitten kaikenlaista ja sitten yritettiin pelata. Meillä oli jalkapallo-ottelu ja hiihtokilpailuja talvella ja muun muassa minä olin Aunuksen kannaksen poikkihiihossa. Joo. Sain tämä Järvinen vai mikä se on se rintamakirjailija, niin, joo. Niin tuota, hän kysyi, että olen mä se, että tuossa on muun muassa Kollaan patsas katkas. Kollaan käsi, mutta patsas ei. Joo, niin, jollain koneella huitastu poikki. Joo, niin tuota, me tehtiin sitten kaikenlaista ja pelattiin. Ja, joo. Ja korttipeli oli yksi suurin nautinto aina, mitä välillä pelattiin. Sitten kun ei ollut uusia kortteja, se pakka oli niin paksu, kun se oli oikein rasvainen ja likainen. Ja joo. Me pelattiin paljon muonasta. Joo. Ja voi sattua niin, että meni viikon muonatkin. Ensi pelattiin leivät, sitten sokerit, tuli 4-5 palaa sokeria. Sitten tuota, jos tuli juustoa, sitten tuli margariininappi. Ja sitten siltä varalta, että jos lauantaina tulee marmelaa. Mutta aina, kun oli porukka, niin aina siinä jotain sai, tai sitten vai. Ja sitten tupakka. Joo. Tupakka oli semmoinen 3 tupakkaa päivässä, kun sai kultaleimaa. Ne pantiin sitten sinne korsun, kun on halkellut niin. Puu, niin sinne tuota, käteiskassa. Ja se oli tuota, se oli tuollaista vapaa-ajan ja huumori. Joo. Että, no oliko teillä mitään semmoista sotasampaa touhu, mitä partioita tai vangin sijoituksia? Oli. Muistatteko mitään tai muistatteko? Kyllä muistan oikein hyvin, kuule, kun oli silloin 40, sehän se olikin ihmeellistä. Jos oli hyvät olot, niin, niin silloin tuota, niitä alettiin, se kiinnosti naapuria sekä meitä, että mitä ne touhuaa siellä. Niin. No siitä oli luvattu sitten loma. Joo. Ja tuota... Vangista nimenomaan. Vangista nimenomaan. Ja minun, mä jouin silloin 43 jääkärijoukkueeseen. Ja mä olin aika katkera. Toi Eversti Kalle Karttunen oli pataljonan komentaja. Ja mä kysyn nyt, hän kuoltasi viime vuoden puolella. Mä kirjoitin sitä muistolausetta ja tapasin hänet ennen sitä. Niin, että mitä varten hän otti minut siihen. Niin sanoi, että hän otti sen takia, hän seurasi, kun tullut pataljonan komentajaksi, että ketä hän ottaa jääkärijoukkueeseen. Ja näki, että kun mä hiihin hyvin, joo. Suunnistin hyvin ja jotain tämmöistä se sitten kertoi. Ja mä jouin siitä omasta ryhmästä sitten pois ja jääkärijoukkueeseen. Niin oli se pataljonan jääkärijoukkue? Pataljonan jääkärijoukkue. Ja siinä oli se, että luvattiin vanki, joo. Vangista loma. Ja minun porukassa oli 3-4 sellaista kaveria, 4 Kotkasta, 1 Leinonen, 1 Huitula, 1 Mansner ja Brandstaakka Kolsilasta. Niin ne sanoi, että hyö ottaa, siinähän hiottiin näin, että nyt otetaan se vanki, pääsee loma. Niin ne sanoi, että hyö on viikon, jos ei hyö saa nyt sitä vankia, niin hyö on viikon siellä. Joo. Hyö tuo väkisen. Niillä oli naruvyyhti aina mukana ja sitten villasukat jalassa ja repuremmillä kiinni ne sukat, ettei kuulu. Ja aina ne meni päivällä, koska tuota, silloin vartioja vähemmän. Ja ryömi jotain ojaa pitkin ja eihän ne sieltä vankia saanut. Mutta sitten Mansnari jäi sinne ja se on tänäkin päivänä siellä. Ja hän kaatui vai? Kaatui. Katos, kun tuota, ne oli sellaisen mettälinjan. Syskyjärvellä mettälinjan, että tästä tulee varmasti. Niin. Se oli silloin syksyllä 44. Ja niin se oli jo vetäytymisvaiheen aika. Niin. Joo. Matala, siis tämä viimeinen asemas. Niin. Ja matala kuusikko, niin siinä vuoron perään siirsivät konepistolia, kun näin meni. Tuossa oli toiseksi viimeinen mies. Tuli sieltä noukki mustikoita ja se huomasi. Tämä maassa nousi seisomaan, rupesi ampumaan sitten, niin ampui sen siihen. Nämä 3 tuli pois sieltä ja mä sanoisin, että ne on kyllä kerta kaikkiaan kuolemaa. Tai kaikkiaan pelkää kuolemaa. Mutta ne meinasivat, että
jos kuolee tänään tai huomenna, niin se on se ja sama. Joo. Ja tuo, no sitten tehtiin sellainen väkivaltainen vanginottoreisu ja samaa paikkaa. Ja tuota, siitä oli meillä on hengissä niitä kaveria, muun muassa se Väinö Heikkilä ja yksi Ranta ja, ja tuota, ne toi sieltä vangin. Joo. Siihen tuli 8-9 äijää ja ratsujen kanssa ja tämä vetäjä kärsinti Björninen, niin uusi lukiväri ja ne rupes ampumaan sieltä ratsujen selästä ne kaksi äijää. Ja tämä kun karjas tulta, niin ne kaatui siihen, mutta yksi jäi henkiin, sellainen kirkiisi ja tuota, ja toi sit meidän telttaa ja siinä kuulustelivat sitä. Mm. Ja tuota, se on valehtelut ilmeisesti, kun katsoit, että miten isot joukot. Niin. Nehän voi olla siellä kauko-Venäjä. Niin. Ja se oli, jos oli hyvä olla, niin sitä ei saanut olla. Koska siinä, se oli juonimista. Joo. No mites tuota, niin kuin minkälaisia... Kun se oli seuraava. Just tuota niin... Minkälaiset välit teillä oli upseerien kanssa? Toistenkaan hyvät tietysti, toistenkaan huono. No joo, tuota... Mun täytyy sanoa, että tuota, mulla oli hyvät välit. Siis tuommoiset tasapaksut välit ja mä olin sellaisissa porukoissa, ainakin omasta mielestä oman ryhmän kanssa, joukkueen kanssa. Ja mä urheilin siellä paljon ja sitten, niin kuin mä puhun aikaisemmin, että mä pyrin ilmavoimiin. Se oli mulle kaiken A ja O. Niin. Ja sitten mä pääsin, toi pataljonan komentaja sanoi, että juu nyt menet kokeisiin. Nurmoilassa ja tuossa Vitelessä oli kokeet 2 päivää. Joo. Ja mä selvisin, mä olin pien ja kova kunto. Mm. Niin tuota, mä selvisin erittäin hyvin. Se oli ainoa härvel se tuoli, mikä pyöritti sinne sun tänne. Mm. Ja sitten täytyy painaa nappia pommittaa. Ja siinä sai vähän katsoa. Mutta tuota, kyllä me oltiin hyvissä välilöissä, ei meillä ollut oikeastaan niin, mitään. Toi ilmavoimahomma, niin mihin se tyssäs sitten? No se tyssäs siihen, että eihän linjoilta päässyt. Meidän pataljonasta pääsi yksi vänrikki. Ja se pääsi pommikoneen tuohon tähystäjäksiin, konekivärampoiksi eteen. Joo. No sitten kun sota loppui, sitten tämä Karttunen ilmoitti mulle, että nyt pääset Kauhajoen. Joo. Mä sanoin, että kyllähän nämä vissiin nämä tappelut jo riittää. Joo. Että kato sitten. Siinä oli vähän turhan monen. No niin. Sitten se, kun pääsi siviiliin, niin mulla ei ollut mitään. Niin. Katso tuota, mutta mulla oli 2-3 hyvää. Mä olin niin pieni, 159 senttiä pitkää, 57 kiloa paino, kun mä läksin armeijaan. Joo. Ja sitten mä kasvan siellä 15 senttiä. Ah, joo. Mulla ei ollut vaatteita. Joo. Kymissä luovutin kamppeet. Samalla koululla. Joo. Asetakista tampit pois, yö pois, maihin noususta varret poikki ja kokarttihatusta pois ja ala painaa siviiliin. Joo. Marraskuun 16.44. Ja sitten, kun mä tulin kotiin, niin mulla oli lämminhenkinen koti ja se, että minä olin terve ja meillä oli vapaus. Joo. Niin nämä kolme. No sitten... Sitähän mä aloin taistella tätä omaa elinkeinoa kehittämään ja tulin tuohon laivatelakalle, tuohon virolaisen laivatelakalle, kävin sahakoulun, rakastun, niin kuin kaikki nuoret. Ja menin hakemaan, isä sanoi, että menin hakemaan virolta aseenkantolupa. Kato, silloin oravan nahat oli kalliita. Ketunnahat, isä oli kova metsästäjä ja ammuttiin jäniksiä, koska ei ollut mitään. Ruokaa oli vähän. Minä kun menin Virolahan nimismien toimistoon, niin siellä sanoi nimismies, että kuule poika, sulle ei anneta aseenkantolupaa, että sä olet vielä niin nuori ja pieni. Mä sitten kuule, minä olen ollut 3,5 vuotta Tikkakosken mannekiin, eli konepistoolimiehenä ja tuota...
ei minulta kysynyt kukaan, että onko minulla asiakaslupa vai ei. No sitten tuli. Mä olisin päässyt silloin sitten sahako tuonne Evolle, kun oli Arvo Viitanen, Pehko Hakulin, Urpo Korhonen samalle kurssille. Vaikka 2 vuotta kesti se. Mutta mulla oli tossa hyvä työmaa. Sitten mä kävin sahakoulun. Mä hiihin mestaruuskilpailussa ja kaikenlaisissa kilpailussa. Ja sitten mentiin naimisiin. Vuonna 49 ensi vuonna on 50-vuotissäätäjä. No mitäs se jäi vähän kesken se syvärihomma, niin se kävit siellä kokeis ja sitten se jääkärijoukkueen homma oli. Niin oliko se jääkärijoukkue nyt sitten semmoinen kuitenkin, mihin valkattiin niin kuin vähän semmoista? Oli, se oli semmoinen. Ja sitten käytettiin tiedustelua ja vastaista. Joo, se oli semmoinen, siis mun ryhmästä, niin katos, tämä oli helpompi tämä tiedusteluhomma. Niin. Niin meillä oli otettu asemat selville. Tykistöasemat, joo. Siellä 6 kiloksia linjojen takana. Joo. Ja löytiin kartta käteen, ja, että nyt meitä 2-3 miestä aina vuorollaan, tai Karttusen Kalle määrässä. Mm. Ja sinne ja otatte selville, mitä siellä on ja minkä näköistä. Vaikka se porukka on ollut saman näköistä, koska ne on ollut saman värisissä vaatteissa. Mutta minua se aika paljon kartta, ettei se laittanut. Vaan hänen kanssa yhdessä hän määräsi miehet ja se ei niitä olisi mielellä sinne laittanut, koska siellä tietysti jos joutuu tappelemaan, mutta mahdollisimman vähän paljastaa ei, koska se oli tiedusteluhomma, oli tehtävä ja nyt siellä sanotaan 10 kilometriä linjojen takana, kun pääsi linjoista läpi 3-4 kilometriä, niin sen jälkeen oli helpompi. Joo. Sanotaan, että niin kuin tästä meiltä, niin summaan, niin tällainen väli oli kaikki vaarallisin, koska siinä oli porukkaa enemmän. Ja sitten kun meni divisioon tasolle jo, niin kun ei paljastanut itseä seurassa vaan siellä, niin... Mutta tämä oli sitten, kun tulitte siellä Jantepalla. Niin, Jantepalla, joo. Eli te olette syvärin tuolla. Kyllä, ja Syskyjärvellä. Syskyjärvellä tapahtui tätä. Mutta se Jantepa oli viimeinen paikka, kun siinä ei ollut meillä aseman väli, kun... Me yhdellä ryhmällä oli 80 metriä ja 120-130 metriä, että käsirannatin heittomatti. Siinä on semmoinen, niin kuin tuossa, missä on toi patsasin, siinä on semmoinen pikkuinen oja. Jantipa jokia, se on sitten tänne, kun se laskee, se on leviä, mutta tuossa, niin se on siellä ylempänä, niin aika kapea ja, siellä. Sieltä myös sitten lähdettiin ja siitä on parikymmentä kilometriä, kun tultiin Syvärin kaupunkiin ja se oli aika katkera paikka, kun siinä oli rautatiesilta lammuttu ja sitten siihen tekivät ponttoonisillan ja me tultiin sitten ponttoonisiltaan pitkin yli. Joo. Ja sitten tultiin Vaasenista. Mutta se oli kuitenkin tuo vetävyyttä silloin sieltä, niin kaikessa rauhassa, että venäläinen ei tullut ihan heti perässä. No se tuli välillä, mutta välillä, sehän se sorassa onkin ihmeellistä. Voi olla, että oli niin kuin tuossa kolat selässä, mikä on kuoleman tie, missä ne ampunut ne yhden suomalaisen pariskunnan, me tultiin sieltä, niin voi olla, että meni puoli päivää. Joo. Että ei tullut perässä mitään. Joo. Ja sitten kun ne tuli, niin ne tuli väkisin. Ja se oli katkeraa siinä, kun sinne jäi meiltä. Jäi muun muassa se kuuluisa hiihtäjä Rouviaisen Pekka. Ja se isä oli vähän katkera meille, että mies ei voi hävitä sillä lailla. Että ei kukaan tiedä. Joo. Mutta kyllä se voi. Joo. Kun tulee oikea rannattia tulee ja lähdetään vetäytymään ja sinne jäi paljon. Kuka teillä oli joukkue, se jääkärijoukkueen johtaja? Jääkärijoukkueen johtaja oli yksi Korhonen, mutta se kaatui. Ja sitten siinä oli yksi Taskula, oli vähän aikaa. Ja sanoisi, että häneltä ilmeisesti meni herra. Ai joo, miten se näkyi sitten? No se oli kuule siinä tulee ihminen semmoiseksi niin levottomaksi, että ei se tajua mitään. Joo, hänet sitten vietiin jonnekin.
Hän siitä lähti ja sitten meillä oli siinä joukkueessa oli muun muassa yksi kaveri, mikä oli niin kun, lähti aina, niin kun, ettei tiedetty missä se on. Niin. Ja sitten tuota, niin naurettava homma, kun se järjestöpenaattelin on, niin sitten hän oli aina niin kun kilosi pari eellä meitä. Mm. Ja sitten kun tuli tuota, me oltiin jossain Iton kovissa taistelussa, hän tuli sinne ja sanoi, että hän joutui vitelle majiin nousta. Ja tuota, me ihmetellään, kun siinä tuli monta kilometriä, että miten se on mahdollista. Mm. Niin ilmeisesti se oli vähän niin kuin lähdössä lipettiin. Joo. Joo, mutta sitten joutui siellä tappelemaan. Parempi oli tulla takaisin. Parempi tuli takaisin. Ja... Joo. No se tuota, asemansota vaihe loppui ja tuolla sitten syväriltä pois. Ja menittekö työ sammatuksen kautta sitten? Joo. Tuota, me tultiin vähän yläpuolelta sammatuksen. Joo. Koska tuota, sammatuksessa on erittäin kovat kahinat. Joo. Me laskettiin, että mistä me tullaan. Niin me kun tultiin Vaaseniin, niin me tultiin Kotkatjärvelle. Joo. Mettiä pitkin Mäkrätjärvelle. Joo. Sitten sieltä tultiin Pitkärannan yläpuolelle tuonne Loimolaan. Ei Loimolaan, kun tuota Vahjärvi, Vieljärvi, Kotkatjärvi, Mäkrätjärvi, Varloi. Ja sieltä tultiin suista. Hmm. Eli Syskijärvelle tultiin sitten. Mutta tämä reissu sieltä tällä välin, niin se oli varmaan aika semmoinen sekasortoinen. Se oli sellainen sekasortoinen väli, että siinä ei aina tiennyt oikein, että ketä siellä tulee vastaan. Joo. Siellä tuli venäläiset, ne oli ihan lähitaisteluja. Ja, joo. Ja sitten kun toi on aika julmaa toi sota, kun ammutaan, sanotaan, että kuustuumainen tulee tuohon lähelle. Ja, niin, ja sehän on sellaista hiesua se Aunuksen kannassa, se syvärin rannat siellä. Ihan hienoa hiesua. Joo. Niin siinähän käy sellainen pölly, että keskellä päivää menee aurinko pimi. Ai joo. Ja tuota, ne oli ihme homma. Mites sitten ne lentokoneet, venäläisten käytti niitä mahdottomasti? No, ne oli ihan mahdottomia, ne maataistelukoneet. Siis mä sanoin, että on kaikenlaisia. Kato, ne tuli tuota kaksi konetta aina peräjälkeen ja ihan... Ja se Kotkatjärvi väli, niin se oli kerta kaikkiaan semmoinen, että sinne jäi meiltä paljon porukkaa, ei niille mahtanut mitään. Joo. Mulla on jossain semmoinen, mä en tiedä, se oli lehdessä aikana, kun sikamainen juttu, jos satut näkemään. En muista. Ne pyysi tuota, nyt viime viikolla muun muassa, mua haastatettiin, että onko se tosi juttu, niin mä sitä se on, kun me tultiin Kuujärvelle ja... Ja me oltiin oltu 4-5 päivää viivyttämässä. Joo. Ja Kuujärveltä, kun lähdetään Mäkrätjärvelle, niin se tie on hyvin väärä. Ja maataistelukoneet, meidän porukat tuli siinä ja tuos tykistöä ja se oli kuoleman tie. Mm. Ja tuota, me tullaan siihen järven rantaan ja yksi Laakso sanoi, että koska se minun näytön loppu tähän, siinä oli, se on oikein komia paikka se Kuujärvi. Mm. Ja tuota, siinä oli sika karsinassa. Se otti pistoolin ja se ampui sen sijaan. Ja myö jokainen puukolla kinkkua siitä, mistä lohkottiin. Ja siinä on tuohen käppäröitä ja puita. Mm. Tehtiin pien nuotio ja maataistelukoneet ampui kovasti. Ja tuota, no sinne pitää meidän lähteä sekaisin. Mm. Ja tuota, ei ollut mitään suolaa, ei mitään rasvasuupiasta, tirsuja. Ja se oli juhannuksena 1944. Joo. Ja minä tuota, sitten, nyt olin 1994, mä sanoin, että mä haluan lähteä sinne katsomaan sinne Kuujärvelle sitä taloa. Siinä oli pariskunta ja... Mentiin taksilla suoraan siihen rantaan. Mä kysyn sitten niiltä, että missä te olitte sota-aikana. 44 ensin mies, että hän oli tuota sellainen pienpoika, hän oli tuolla metässä. Joo. Ja sitten kun he tuli takaisin, niin heidän sika oli tapettu ja tuota nilottu.
Minä sanoin, että minä olen yksi niistä. Mulla oli paljon rupia, mikä oli kurssissa silloin vielä, niin taskussa. Ja minä maksan sen, että mä olen yksi niitä sian nilkoja. Niin hän sanoi, että se emäntä laittoi 4 kahvikuppia pöytään ja sanoi, että mä kysyin, että minne lähtin. Heillä on lehmä, hän lähtee lypsämään sen lehmän meille maitoon, niin mä sitä kiitos vaan, että me ei tarvita sitä, mutta mulla oli autossa oli kahvipaketti ja keksipaketti ja ne rupesi itkemään kumpakin. Ja viime kesänä mä kävin siellä taas samassa talossa, nyt ne voi jo paremmin ja mä en tiedä missä se lehtileiki on, mutta sikamainen juttu. Sen jälkeen tuli monta puhelinsoittoa ja että hän on ollut siinä samassa porukassa, niin mä sitten, että ole ollut, että se oli minun ryhmä. Joo. Ja mä tiedän ihan takuulla, ketkä siinä oli. Joo. Mutta se on aika mielenkiintoinen. Tämä oli tuolla rajan takana nyt, eilen muuta kysyttiin sitä. Niin se on tosi asia, että ja kyllä mä ensi kesänäkin varmasti käyn siinä talossa. Että ne sota on julmaa. Joo. No tosiaan siinä vaiheessa niin kaatuneet ja haavoittuneethan oli aika vaikea tuoda mukana. Sinne jäi vissiin aika paljon omaa. Sinne jäi valitettavasti. Ja kun tullaan kova, siis mahdoton meno kun on päällä, niin ei sitä hyvä, vaikka kuin tois kaveri. Niin sitä ei edes näe, ei sitä pysty. Sitten on aika hyvä meinata nyt, että se olisi pitänyt, kun ei tiennyt, missä se olikaan. Niin. Ja sitten toisaalta niin semmoista, joka on ihan kannettavassa kunnossa, niin kuka sitä oikein montaa kilometriä jaksaa kannattaa? Ei voi. Me tuotiin yksi luutantti korennossa kannettiin ja mä olen tavannut sen monta kertaa jäljestäpäin ja se on pahasta haavoittunut ja pantiin vyöt tähän ja seiväs läpi sieltä. Joo. Ja ei sitä jaksa pitkältä kannaa ja toinen on huonossa kunnossa. Tuotiin muitakin, mutta paljon valitettavasti jäi. Joo. Että kyllä sitä kun käy nyt siellä, niin kyllä sitä kunnioittaa niitä. Niin. No entäs sitten, tuo vissiin mettiin pitkin tulitte, niin siellä ei sitten ne höykivaamot kiusannut. Ei, mutta sitten kun tultiin varloihin, niin siinä ensimmäisen kerran minä näin panssarinyrkin. Ja mä ihmettelin, me oltiin niin tiukalla ja me oltiin motissa. Ja yhden ruispellon kautta päästiin. Ja nähtiin siinä mäellä, kun siinä on toinen tienhaara, mistä tuli kakkosen porukka ja mitä kaikkea. Se oli niin sekaisin se homma. Ja nähdään, kun siinä kylässä niin panssarivaunut menee ja ne tuhoaa. Niin. Ja me kirttiin, siinä oli ruispelto ja sitten tattari, mikä on Karjalassa sellainen yleiskasvi. Niin me ryömittiin sen kylän niin kuin ohi ja sitten siinä on panssarinyrkkiä. Niin mä sitten sanoin jolle, että hitto, kun ei täällä pari muutenkaan, niin teillä on tuollaisia nuijia vielä. Ne oli mahtavaa. Ne sanoi, että hyö tuhoaa noi vaunut ja... Ja no, kyllä sitä kunnioittaa kuule sellaista vaunua, kun tulee tuohon parin 30 päin. Mutta ne oli niin urhollisia äijä mun mielestä, että ne sanoi mulle uomalla, että laske toi vaunu tuohon 30-40 päin, niin hän tuhoaa sen. Joo. Ja tulta tuollaisia vaunuja, kun tulee, toi piippu kun kääntyi tai putki kohti, niin kyllä siinä veti päätä ketoja. Kuule kun ne ampui, niin sehän on illahan, niin kuin mä sanoin, että sehän tulee ihan möyhyksi. Joo. Tykistä tuli ja sitten noi panssarit ja kyllä ne itseläinen, kun ne ampui yhden, niin ne sai sellaisen valkoisen nauhan tuohon nyrkin kuvaan ja sitten 5 niin sellaisen ison. Joo. Ja kyllä täytyy. Kyllä se panssarinyrkki homma, niin se oli aika kova pelastus. Niin, just nimenomaan, että se olisi voinut käydä vaikka kuinka hullu. Nehän olisi tullut. Ja... No sitten nämä saksalaiset syöksypommit, ja ne pelasti meitä paljon. Ja... Mutta ei vissiin siellä päin. Ei, 44 ei ollut. Joo. Ei ollut. Ja siellä on maataistelukone.
Ja jos joskus menet Pietariin ja menet laivaston museoon, mä olen vienyt ryhmiä sinne ja mä aina jään siihen, niin kun mä katselen niitä laivoja ja mä jään nyt viimeksi, mulla oli jotain upseerikoulun porukkaa, niin ne tuli yksi hake, että mitä sä tuit. Mä että katsopas tuohon ylös. Siinä on maataistelukone ja se on ihan niin kuin päälle tulossa. Joo. Ja Kuhmu ja pohjois. Joo. Mä että toi on sellainen härveli, mitä tuota, mikä tappoi paljon meitä. Siis noi koneet. Niin. Se lens, ne lens puijalat vain tasalla. Joo. Ja tuota ampui eestä, sitten ampui myös takaa. Joo. Ja siinä kun sitä sikaa palasi ja paisteltiin, kun se siihen yritti ampua ja sitten kun se nousi ylös, niin se rapina kävi siinä vedessä. Joo. Mut tuota. Niin ne on vielä sit kovasti panssaroitu, että kun no niin kovasti panssaroitu, että tavallinen panssari, nämä tommoset, meillä on niin urhollisia miehiä, mutta ei ne näki, että sattuu pohjalle sen kuin kipinen iski. Joo. Se on niin kova panssari siinä pohjassa. Joo. Ja niin pien koppi, koska sillä kuskillaan ei tarvitse olla mitään muuta tilaa kuin nappulasta paikkaa. Joo. Että tuota, kyllä minä kunnioitan sitä konetta aina, kun mä käyn katsomassa sitä. Joo. Ne ihmettelee. Mä sanon, että mä en ymmärrä laivoista niin paljon, mutta tosta mä ymmärrän. Joo. Se on laitettu vielä siihen asetoon, kun se olisi päälle tulossa. Joo. Laivaston museossa. Siinä elukkamuseon lähellä Pietarissa, sä tiedät sen. Itse asiassa sitä on niin kauan, kun mä oon viimeiskään. Joo, mutta siinä kun mennään tuota, mennään niin rostopylväitten kohdalla, niin toisella puolella katua on eläintieteellinen museo. Joo, siinä mä oon käynyt. Niin, ja sitten on seuraava, siinä niin pylväitten kohdalla laivaston museo. Joo. Ja tuota, niin tulee aina joskus porukka pyytää, tai mä esitän, että jos haluat tällaista katsoa, niin elukkamuseo, tai ne sanoo aina ne venäläiset oppaat, että ei se mikään elukkamuseo. Mutta on minusta. Joo. Niin tuota, ne on ihan viimeisiä vehkeitä ja ihmisiä varten niitä tehdä. Niin. Että on se kyllä semmoista täällä. Joo. Mutta se on ihme, mä olen usein ajatellut sitä, että kun mä olen hengissä, mulla ei ole tässä pissiin, mulla on tässä urheilukuvia. Albumi on kaiken maailman. Niin. Tuossa on ainakin Syvärin voimalaitos. Miten se teidän sotareissu sitten, mihin kohtaan se loppuu? Koska katso, siinä on se voimalaitos. Joo, totta kai. Ja siinä on se, siinä on tämä Kronstadtiin menevä silta. Ai tämä on se. Se pato. Just. Mä olen käynyt siellä ja siinä on Kronstadtista. Just. Ja siinä on Syvärin voimalaitos. Just. Mä en tiedä mitä kuvia siinä on. Hakulisen patsaan. Tuossa on tuota Syvärin kaupungin lähellä oleva se silta, mikä räjäytettiin. Joo. Ja tuossa on ne tolpat pystyssä. Just. Ja katso se, kun on siellä niin syvällä, niin nyt esimerkiksi Sampo Ahto, siinä on samanlainen kuva. Joo. Sampo Ahto sanoi, että Syvärin voimalaitos on Syvärin kaupungin lähellä, niin mä sanoin, että ei ole. Että se on tuota, oli voimalaitoksen lohko. Mm. 10 kilosia Lotinapellosta, Lotinapellon lohko, Syvärin voimalaitoksen lohko. Joo. Ja sitten Jantepain lohko. Joo. Että tuota, siinä on niiltä reisulta, siinä on näköjään sen sama muistokin. Niin mihinkä tuo sitten, kun tuo vetävyyttä sieltä, niin oliko siinä Loimolan uitteella johonkin niittyä päädyttä? Me tultiin Suistamolla. Just. Joo, Syskyjärveltä. Me oltiin Syskyjärvellä. Joo. Ja sitten tuo, sieltä tultiin. Oliko se hiljentynyt se homma sitten jo, että siellä ei ollut? No silloin kun tuli aselepo, niin tuota, sen ilmoitettiin, että aamulla tulee aselepo. Niin joo. Ne ampui vuorokauden tykistöllä mahdottomasti. Joo. Ja silloin kyllä tuli hiki pintaan, että aselepo pitäisi olla, että jos tuota nyt vielä jää tänne. No sitten meillä oli sellainen määrä, että 20 kilon siihen päivässä, siinä on näköjään kaikenlaisia. 20 kilon siihen päivässä marssitaan, toi kuva on siinä, kun mennään Syvärin luostarille, niin tuollainen oikein koristeellinen talo. Niin tuota, jostain syystä, niin
Me ei lähtykään silloin. Mm. Meidän piti tulla pyörittäjän kylään. Ja me tultiin siihen, ja kun päästiin siihen, niin tuli toi Aladdin kiksa. Mm. Se oli yhdysmies, ja siinä piti olla pari 3 kilometriä jäänne se väli. Mm. Niin hän ilmoitti, että meidän pitää tulla Suistamon kirkon tälle puolelle. Eli siinä päivänä, kun me lähdettiin, niin 50 kilometriä. Joo. Ja tultiin, tunti marssittiin, ja 10 minuutin tauko, tunti marssittiin. Joo. Ja sitten sieltä tultiin Kiteelle, Kesälahelle, ja sitten meidän piti tulla, me tultiin laivalla Lappeenrantaan. Mm. Ja eräs haminalainen kapteeni piti sitten kovan puhuttelun tuolla Lappeenrannan kasarmin, että nyt kun me mennään Haminaan, niin me mennään soittokunta. Soittokunta menee keulille, mennään oikein ryysikkäästi. Ja mä kattelin siinä aseman, joka siellä tämpäsi, ja sitten sanoi, että nyt 8 miestä perunateatteri. Sieltä kuului, että kuori itteni perunasi. Mä seurasin sitä hommaa, että siitä lähtee vähän väliä miehiä, kiväkamppeet mukana asemalle. Ne kyttäsi junia. Joo. Ne tuli, ne hävisi mikä minnekin. Joo. No sit minut määrättiin majoitustiedusteluun ja meitä oli vissiin 3-4. Ja me tultiin Taavettiin jollain konstilla ja Taavetin rukoushuone, mikä on siinä, mitähän se on muuttunut niin paljon, mutta siinä on, kun mennään Taavetin, niin lähdetään sinne vasemmalle, siinä oli elokuvateatteriakin aikanaan. Ja siellä oli sotilasmajoitus ollut ja siinä oli laverit ja me odotetaan siinä, niin sieltä tulee joku, saa, että ei sieltä ketään tule, että ne on häipynyt kaikki mikä minnekin. Niin me otettiin siitä autoja, kuorma-auto, ja sanottiin, että lähdetään hitossa myö ja pois, ja se sotilasauto. Mm. Ja me tultiin ihan maalle, niin se sanoi se kuski, että enemmäksään ei uskalla lähteä, että siellä on sotapoliisit vastassa. Ja ollaan meitä vissiin 10 sitten, kun tultiin tuon hautausmaan luokse ja silloin tuli tie Hamina tästä. Mm. Ja sotapoliisit siihen, että mistä työ olette tulossa, niin no siinä on äijät sanoo, että me ollaan tulossa syväriltä. No he ottaa kiinni, niin siinä joku kanssa saattoi tulla ottaa. Joo. Minne menettelin, ei tiedä vielä. Mä tulin Haminaan, niin tänne oli tullut porukkaa, meidän porukkaa paljon. Ja muun muassa Rykmentin soittokunnan porukkaa. Mm. Ja Manesissa on nurkkatanssi. Mm. Ja mä painan sinne toisten mukana. Ja sitten sinne tulee yksi majuri sanomaan, että tanssit loppuu. Se meni kuuluttamaan sinne. Se on tasalattia silloin siinä. Ja kuuluttanut, että tanssit loppuu just niin sieltä kuuluu, kun joku on sitten ulos äkkiä se äijä. Ne työnsi sitä sieltä kuulee, ei se jalat tavannut maahan. Tanssit kesti niin kauan kuin vissiin puoleen yöhön. No sitten mä sanoin, että mä lähden kyttämään. Virolahtalaisia oli mukana ja meillä on kaikki kränssit mukana. Mm. Ja se oli se eteinen, se on konepistoliäkin väri, siinä oli vaikka mitään. Ja sitten mä sanoin, että minä lähden kyllä kotiin. Saatiin joku auto viemään Lamilammiin. Mm. Ja sehän on lava täys. Mutta kattilaisiin kautta. Ja mä katson vielä, että sehän ajaa siinä muuntajan meillä, niin mettään, että se on juoksussa. Se ei, mutta ei se niin nuokaa. Sellainen oli tarina siitä lopusta sitten. Ja siitä alettiin siviilielämä. Just.